viikkoisten karmaisemien tapahtumien jatkoina on juuri löydetty vanhahkon miehen ruumis. Hänet on tunnistettu Metropoliksen asetehtaan vartijaksi. Jos tässä ei ole juttua, minä en ole toimittaja. Hänen luullaan joutuneen sabotaasiryhmän uuriksi. Kerromme lisää uutisia myöhemmin. Vaikuttaa siltä, että tehtävällä tapahtuu jotain jutun arvoista, Luis. Luis! Nimeni ei ole Luis, eikä Luis. Kukaan ei osaa lausua nimeni oikein. Nimeni on Luis. L-O-U-I-S. Luis. Luis. Lucy. Nyt olen niin hämmentynyt, että en itsekään tiedä, kuka olen. Vahdi päärakennusta ja olen varuillasi. Kyllä, sir. Kiitos, sir. Kello 12, se on erittäin tärkeää. Ihmettelen, mitä johtaja oikein haluaa. Teitte hyvää työtä sen vartijan kanssa viime yönä. Entä dynamiitti työpajan alla? Sytytyslanka on kytketty koskettimen alakerrassa. Jos vartija kääntää sitä tänä yönä, koko tehdas... Ottakaa tyttö kiinni. Okei, pojat, täyttäkää se dynamiitilla. Jones puhelimessa. Hello, Jones. Olemme valmiita tekemään kokeen. Lähetä torpedo välittömästi. Tapahtuu. Torpedo tulee tuolta ja tuo vanha hylky on maalitaulu. Koska tämä on koe, ei torpedossa ole räjähdettä. Okei, aloitetaan. Valmiina. Tulta! Thank you.
vahingoittumaton. Teräsmies, he aikovat räjäyttää tehtaan. Nopeasti, vedä siitä kaavasta. Pani pisteen heidän tempuilleen, ja tämä panee pisteen sinun tempuillesi, Clark Kent.